Mirja tässä moi. Jätäpä viesti, niin mie soittelen sinulle takaisin myöhemmin. Et kyllä ikään uskoa, mitä tapahtuu. Muistaakseni sen Maran sieltä talvipäiviltä? Se, kenet takilla mä purjasi. Katko, mulla oli juttu sen kanssa. Niin se soit mulle ja kysys, että mahtaisiks mä halua tavata sitä uudestaan. Täytyy kyllä sanoa, että hän on hirmuisen komia poika. Soittele verkkasesta, kun kerkiit. Soolin talvipäivät Turussa 20-22. helmikuuta. Ilmoittautuminen paikallisen ainejärjestyksen kautta tai osoitteessa tp2015.fi.